ja puuosuutet on jo täynnä. Se on valmiiksi täynnä. Yksi asema nähdään, jos ei niin jostain syystä päästä samaan, niin nähdään seuraavalla asialla. Siellä puhelimilla sitten metsästetään toisin. Joo. Kohteliaisuus on hyvä, mutta ei mahdu juna, jos on kohtelias. Ei kyllä. Melko täynnä mielestäni. Oh. Videon nimi on Ruuhkajoessa. Is er iemand aan het filmen? Toivottavasti.